kuolemaan ovi ja osa kolme. Tässä kävi siis semmonen juttu, että meikäläinen tossa jo tallenteli jonkun aikaa. Itse asiassa nyt kävi niin, että mä kävin tuhoamassa sen minibossi. Se ei ollut sen kummosempi. Pari kertaa kuolin siihen, mutta sitten kuultiin iisisti ja sanoisin mätkiä ja kävin hutkimassa aina tarkoin valituissa paikoissa, niin ei siinä sen kummempaa. Siitä sai palkinnoksi tämmöset pikaarit, jotka vähän vaikuttaa statsien puolesta. Ei mitenkään älyttömän kummoselta tuntunut. Sitten kävin katsoin, että olisiko saanut päivitettyä vähän skillsejä. Sieltä löytyi tämmöinen sateenvarjo, mutta vaikuttaa tää perusmiehka edelleen kyllä ihan varsin hyvältä. Joo, ja sitten tosiaan menin käymään tuossa vähän jo eessäpäin ja pyörin puoli tuntia ja mietin, että mitä ihmettä täällä pitää tehdä. Ja laitoin tallenteen pois ja jatkoin pyörimistä ja sitten tajusin, kuinka idiootti oli ollut, niin en nyt sitä 45 minuuttia viitin julkaista, missä mäkä vaan pyörii ympyrää ja ihmettelen, että mitä tässä pelissä oikein pitää tehdä. Tämä vaihtoehtoinen putsle, mikä täällä on. Tätä en saanut selville, ja kyllä, sorruin, oli pakko kahtoo YouTubesta, koska ilmeisesti, tai minä en ainakaan tiedä, että tähän löytyisi mitään niin kuin järkiperäistä tavallaan vinkkiä mistä, vaan se on ihan kokeilujuttu. Tämä on tosiaan sellainen putsle, että tässä voi missä tahansa järjestyksessä hajottaa 4 näitä ruukkuja, mutta heti kun hajotat 5, niin ne palautuu takaisin ylös. Tuo yksi jäi tuonne alas. Eli tässä hetkinen, katsotaas nyt. En tiedä, voisiko sen noin selvittää. Se oli ehkä nyt perskules. Ja se järjestys nyt oli. Olisiko ollut tuo? Sitten oli ehkä... Ei! Vittu, kun tää lyö. Se taas nuu. Tämä. Oliko sit tuo vai tämä? Ehkä tämä, tämä, tämä. Ei, löin liikaa, no ei se mitään. Ei ole tuo keskimmäinen maa. Sitä en tiedä, mitä täältä löytyy. Tää en jäänyt kahtumaan. Oh. What is this? We found a rusty garden trowel. Trowel. This looks quite fancy. It must have belonged to someone who loved taking care of plants and flowers. Nice. Siinä on myös tulta. Täällä on paljon istutusruukkuja. Selvä. Hui, aika epäsinäköinen ovi. Tämä ei tietenkään meille aukea. Haiskahtaa vähän siltä, että ei tule aukeamaankaan ihan heti. Tultakaan ei voi hyödyntää mitenkään. Voihan me tietysti... Huvikseen istutella nämä tähän, jos se vaikka tekisi jotakin. Tuskin. Mihinkäs se nyt meni se? An old garden trowel used for digging small holes in which to plant seeds. It has clearly been well used. A light coating of rust having formed on the blade. The finer details of the handle have now been worn away through years of happy use. Its previous owner took care of it. They must have been a keen horticulturist. An inscription engraved on the metal reads, "In the moon's light I will appear bright if a seed is within my sight." In the moon's light I will appear bright. In the moon's light. Loppu vähän vaikutti siltä, että mulla on joku indikaattori, mikä kertoo, jos kukaan siemeniä on jossain hollilla.
saisi nähdä. No, ehkä tännekin palataan vielä joskus. Vieläkin jää vaivaamaan tuo, että miten sen olisi voinut saada selville, mikä se järjestys oikeasti on muuta kuin säkällä. Pakkohan siinä siis joku logiikka olla. En tiedä, olisiko se selvinnyt sillä, että hajotat aina 5 ja mikään niistä 5 jää tavallaan nousematta. Mutta tossakin jäi nousematta joku, mitä ei sitä puuta pitänytkään ehkä hajottaa. En mä tiedä. Tässä vaihdit ovea. Mä oon ihan sekaisin, mitä mä oon tallentanut ja mitä en. Tämä oven takaa kävin hakemaan sen tuon sateenvarjon. Joo, ja täällähän meikä mietti siis, mistä sun tätä? Pitääkö nää hajottaa jossain järjestyksessä, mitä ihmettä täällä pitää tehdä? Ja mä en huomannut missään vaiheessa, että tänne jatkuu tämä fucking huone. Oi, morjens. Ja nyt alkaakin sitten seuraava kysely. Mitäs täällä pitää tehdä? Aha. What? Oh shit, man. Tähän käyt niinku... oikeesti päähän. Okei. Selvä. Selvä. Hyvä, että löit siihen just noin. Oho, täällähän alkaa nyt kekkerit samaan tien. Nyt häviät siitä. Homma alkaakin mennä aika intensiiviseksi. Ui, miten se tuo saa tuolta? Tälleenhän sen saa. Idiot. Mä ajattelin, että tää olisi hyvä tämmönen pitkän työpäivän jälkeen naksuttelupeli, jossa tosin saa päätään vaivata ja peukaloitaan taistelutilanteissa, mutta tässä onkin sitten aika... jotain putsle-hommiakin varmaan, kun rupeaa tulemaan, niin... voi olla, että ollaan helisimmässä kerran just toisinkin. Sen sentään tajusin. Heti miten? Toki näitä on vielä jossain yksi emailissä varmaan täällä. Kyllä vaan. Just ei just tommosen putsle pystyy vielä putsle. Jos sitä sellaiseksi voi kutsua. Aha. No ne. Mitkä kaikki näistä käy päällä? Ei mitään. Tuo avataan tosiaan noin. Oho. Saattaa olla, että pistetään kyllä siemen tonne. Jaa. Riekkiä pitäisi saada ympäri huonetta. Mikäs täällä? Eeppistä kuiskuttelua. Ja sitten vielä noin. Heti kuhan meillä on taas. Tarpeeksi kuteen ja oho, nyt ei kyllä osu. Yes.
taas muuten se tuo vielä takaisin. Oho. Smells like boss battle. Oh shit. Hei. Ja sittenkö ei pysty tekemään mitään? Miks sä jäit tolle? Oho. Mielenkiintoista. Blää. Okei. Tää jotenkin lähtökohtaisesti paljon helpompi kuin se minibossi siellä, mikä nyt valitettavasti jäi näyttämättä kuinka se kaatui, mutta tää jotenkin arvattavampi kuin se. Syödä meitä. Oh shit! Just kaivoin nenäni. Enkä kaivo. No nyt! Free soul. Sitähän me tultiin tänne tekemään. It appears we've been abandoned here. I don't think anyone is coming to open the door. Kolme vielä, niinkin. Oh shit. Pientä aukes. Mikäs sinä? Oh shit, the Witch of Urns. Hello dear, quite unexpected to see a crow around this place. Does this mean the deal is off? What brings an adorable fellow like you into my little house? Moro. This door looks rather out of place, as if it were from another world. It actually looks a little like you, big face. Or perhaps a trifle more imposing. No ihan himpun verran näyttää, joo ehkä. Huumottavammalle. Living Reaper, I hunger for souls. Tää on muuten sen sitten sanokkaan. Okei. Okay. Mitä sitten? Mitä nyt? Siellä oli muuten avain siellä. Mistä mä oikein tulin tänne? Ja yhdessä, olisiko meidän kuitenkin pitänyt puhua sille noidalle? Siellähän oli siis avain siellä yhdessä huoneessa. Ja juurikin täällä. Oli. Miten sinut saadaan sieltä pois? Kyttämällä tuo. Tuo tuolla. Ampumalla mistä? Täältä. Eiku tosta aivan. En tee, että nyt vähän liian vaikuttaa. Ja sinne menee tikkaat. Juuri näin. Miten mä en tätä äsken? Hiffa. No, ei oo ekaa kertaa. Mä enkä ei jotain hippaa. Noin. Eihän sillä nyt vaan ollut mitään toista avainta missä. Ei. Eihän. Niin, oliks täällä jotain? Ei, täällä oli vaan just näin.
toinen avain löytyy sitten toisen avaimella aukeavan oven takaa. Jaa, mihinkäs oveen se käy, vai saanko mä itse päättää? Mä käykö se molempiin? Aivan. Tuli niinku meikän valinta nyt. Toivottavasti en ihan hirmu pahasti sotkenut nyt asioitani. Tuolla valinnalla. Okei, moro! Tuolla oli herkkuja tuolla hylly alla. No niin, taas pitää ajatella monitasoisesti tätä asiaa. Se on hello. Juuri näin. Tuo uurna oli sitten korkeammalla. Tai me päästään näin. You big idiot. 2, 3. Ai hitto, kun piti lyöstää. Oh shit, man. Tää kestä. Eli yksi vielä jossain. No erittäin todennäköisesti täällä. Kyllä. Tää herkkuja tuli. Selvä. Ees mun mikrofonikin on muuten ihan missä sattuu. Huhhuh. Jaa, boss battle? No, not yet. Another key! Sittenkin olla, että se olisi käynyt vaan tähän kyseiseen oveen, mihin myös avain käytettiin, koska täällä on tarkoituksena ainoastaan hammata avain sitten sinne toiseen. Noin. Tuota pitää käydä polttamassa vähän. Seittiä veks. Asia kunnossa. Ei mitään salapiiloherkkuja ollut siellä. Aha, siinä olisi mahku ottaa yksi. Selvitäänkö yhdellä HP:llä vähemmän tästä bossista? Tai se on samanlainen. Aivan, mutta tulee vähän muuttujia kuitenkin. Tehlömä oli tuo. Ei, älä tee noin. Tästä tuleekin itse mielenkiintoista, kun. Ei osata olla
niin kärsivällisiä kuin meidän pitäisi. Pääsi nyt tämän mielenkiintoista on. Meikä kuolee ja sitten pitää yrittää uudestaan. Tullaan jostain kilometrin päästä tänne takaisin. Eiköhän tuo vihreä pallo tuohon itsensä mitään lämää. Elää nyt kuole siihen. Ei suostunut hyppäämään enää pois. Läimin vähän liikaa tuota meleena. Ei persus. Aivan ties mistä asti. Mutta yksi avainhan meillä on. Mitä väliä sillä on, jos me tapetaan se bossi? Meillä on jo avain. En tiedä, mutta tekis mieli kyllä tuhota se. Mehän päästään hyvinkin nopeasti. Lestolk Morrok. Nyt jäätiin kyllä hyvin jumi. Mihinkä ammun, en minä tiedä. Shit. Toivonut pikkusen, että se olisi kuollut jo tuohon. Huhhuh, jos tuo olisi ollut meidän viimeinen hopi. Bossi kuoli ja pikkusen jäi tota... Pikkusen ehkä... Herpaantui ote, niin sanotusti. Tästä on ehkä otettava ihan screenshotti. Nyt on työmaa sen näköinen, että tämä on tehty. Vielä taitan niskanin, jos on portaissa ja vuotta koko homma alusta.
Se on ehkä pisin pätkä, mitä on ollut puhumatta tämän läpipelun aikana. She said I would live forever, but with a pot for a head, no thanks. Ahaa, se noita akka on antanut semmoisen diili. Otta päähän ja ikuisesti eloa tai henki pois. Voi kyllähän se bossi tosiaan piti tappaa, että saadaan tuo ovi lopulta auki. Tuohon nyt on ehkä turha käyttää tuo. Oh heavens, my house is a mess. My beautiful urn shattered. I mean, I just apologize for the state of the house, dearie. I wasn't expecting guests. Ei varmaan sinua vastaan painita jossain vaiheessa. Nyt avataan se tämä ovi vielä täältä ja... Ja... Käytetään tuo kukka tuolta. Ja sen jälkeen me laitamme tämän osan paketti. Tästä jatkamme. Oho, onpas monta lukkoa tuolla portissa. Siitä sitten eteenpäin. Osaan 4. Kiitoksia. Ja pahoittelut, että oli vähän tämmöstä... Oli niin sekaava hetki tässä kakkos- ja kolmososan välissä tallennellessa, että sitä ei olisi kyllä... Siitä olisi hetkeksi riittänyt huumoria, mutta... Mentiin nyt ihan sille puheitten pohjalta, että minä sekoilin ja päätin sitten nopeuttaa asioita vähän osittain. Hiffaamalla niitä ja osittain lunttaamalla ihan raasti YouTubesta. Tosin se YouTubesta lunttaushan on joku täysin sivujuonne tässä pelissä, mikä ei ehkä tähän läpi pääsemiseen liity mitenkään. Joku iso mysteeri siihen liittyy, siihen isoon oveen, joka sieltä maareitin tunnelin kautta sitten lopulta toisesta päästä löytyy. Hyvä, jatketaan osassa 4. Kiitos, moi!